suokio vinkkejä, infoa, ideoita. Ja niitä kaikkia on aloittamassa Helka Ketonen Maaseudun Sivistysliitosta. Ja Helka tulee kertomaan meille uudesta hankkeesta, jota yhdessä tehdään. Ole hyvä, Helka. Joo, kiitos. Kiitos ja tervehdys kaikki siellä ruudun toisessa päässä. Me ollaan tosiaan Kettokin kanssa haaveiltu jo pitempään tämmöisestä toimintaympäristön analyysin tekemisestä yhdessä Kettokin ja Maaseudun Sivistysliiton kanssa. Ja me ollaan molemmat valtakunnallisia toimijoita. Ja Kettuki, niin kuin me tiedetään, on erityistä tukea tarvitsevien taiteilijoiden ja heidän taidetoimintansa organisaatioiden yhdyssidoja ja edunvalvoja. Kun taas MSL on itse taiteen eräänlainen päämaja, itse brändin luoja, ja ollaan nyt yli 20 vuotta tehty taiteilijoiden etsimistä ja esille notsamista Suomessa ja myös kansainvälisesti. Mutta me todettiin, että nyt me halutaan tehdä yhdessä sitä, eli analysoida sitä, millainen toimijakenttä meillä oikeastaan on. Mitä kaikkea tähän kuuluu, mitä kenties ei kuulu, keitä siellä jo toimii ja millaisia tavoitteita ja keinoja meillä on tähän toimintaan. Me ollaan huomattu, että on myös epäselvyyttä sanoissa, joilla kuvataan tätä meidän toimialaa. Me puhutaan erityistä tukea tarvitsevien taiteesta, me puhutaan itetaiteesta tai visuaalisesta nykykansantaiteesta. Vaihtelevia tapoja on myös kansainvälisen käsitteen outsider-taiteen käytössä. Summa summarum. Meillä on halu yhdessä selkeyttää kuvaa järjestöjemme paikasta tässä yhteiskunnassa ja taide-elämässä sekä osana outsider-taiteen kotimaista ja kansainvälistä visuaalisen taiteen kenttää. No, mikä sitten on meidän analyysin eli toimintaympäristön analyysin tavoitteena? Me halutaan kirkastaa kuvaa toimialastamme itsellemme ja niille, joiden on tärkeää tietää, millaisten sisältöjen parissa Kettuki ja Maaseudun Sivistysliitto toimii. Että millaista yhteistyötä me tehdään keskenään, mitä odotamme toisiltamme, mitä haluamme jakaa ja mitä annettavaa meillä on toinen toisillemme. Entä ketkä ovat meidän kumppaneita nyt ja mitä toiveita heillä on yhteistyön suhteen meidän kanssa? Tämän analyysin aikana me tulemme sitten muun muassa piirtämään tämmöisen visuaalisesti esitettävän jonkinlaisen perhepotretin tai ison kuvan, josta me voidaan löytää itsemme ja hahmottaa, mikä on paikkamme tässä kokonaisuudessa. Tämän tulevan talven aikana me järjestämme sidosryhmäkeskusteluita, me tehdään haastatteluja ja kyselyitä. Muun muassa me ollaan mietitty, että taidealan edustajille, tietenkin taiteilijoille, rahoittajille, erilaisille kumppaneille, pääasiassa Suomessa, mutta me halutaan kontaktoida myöskin ulkomaalaisia tahoja. No, minkälaista muutosta tai kehitystä me toivotaan, että tämä vaikuttavuusanalyysi tuo tullessaan? Meidän mielestä olisi tärkeää saada aikaiseksi se iso kuva, jonka avulla esimerkiksi rahoittajat tai mahdolliset uudet kumppanit, että heillä olisi helpompi esitellä sitä, millaiseen laajempaan kokonaisuuteen tämä meidän oma toimintamme liittyy ja millaisia laajempia tavoitteilla meillä yhdessä kenties on. Ja tärkeää on myös kehittää toki meidän ihan omaa toimintaa, sitä kuinka jatkamme eteenpäin tykönämme Maaseudun Sivistysliitossa Kettukissa, millaisia haasteita ja mahdollisuuksia meidän edessä avautuu lähivuosina ja miten toimijakenttä muuttuu ja kehittyy meidän ympärillä. No, aikataulusta vielä tässä lopuksi, että meillä on tarkoitus rekrytoida yksi henkilö tekemään haastatteluja ja kokoamaan selvityksen tuloksia yhteen. Ja me yritetään saada tämä työ käyntiin jo tämän vuoden puolella. Sen lisäksi me ehdottomasti kootaan asiantuntijaryhmä tähän tueksi. Ja muun muassa tähän asiantuntijaryhmään on lupautunut jo outsider-taiteen läänintaiteilija Taikessa Esa Vienamo. Tavoitteena on, että tämä toimintaympäristöanalyysi valmistuu kevään 2021 aikana, mitä nopeammin sen parempi. Ja ehdottomasti kaikki te siellä kameroiden screenien takana, niin voit ilmoittautua myös itse tähän haastateltavaksi. Ja mielellään vinkatkaa myös meille muita henkilöitä ja toimijoita mukaan, jotka teidän mielestä olisi tärkeää tähän saada. Eli olkaa siis meihin yhteydessä. Kiitos. Kiitos, Helka.
Tämä on hieno asia, että saadaan kartoitettua myöskin se, minkälaisia me ollaan, minkälaisia toimijoita. Ja nyt sitten tämä työ alkaa ja kaikki vaan mukaan. toimisto@kettuki.fi, tänne voi laittaa vinkkiä haastateltavista ja sitten ne viedään niitä eteenpäin ja saadaan hieno iso kuva kokonaisuudesta, koko meidän kentästä. Ja tämä kuvahan, iso kuva saattaa sitten, se elää ja se kasvaa ja voidaan myöskin syventää sitä niin, että kaikki toimijat voi löytää sieltä niin kuin, esimerkiksi klikkaamalla sitten lisäinfoa aina heidän kohdaltaansa eteenpäin. Et se on semmoinen kasvava, elävä, päivittyvä kuva. Juuri näin. Mahtavaa. Sitä odotan ja päästään oikein tekemään hommia yhdessä. Kyllä, tämä on hieno asia. Hyvä juttu. Hei, onko kysymyksiä? Nyt saa ottaa mikin auki ja kysyä, että mistä olikaan kysymys. Onko siellä, heräsikö heti jotakin, että hei, minä haluan olla mukana haastateltavana esimerkiksi? Onko muuten Esa mukana? Esa Vienamo, mun mielestä oli mukana jossain vaiheessa ainakin. Joo, kyllä täällä ollaan. Loistavaa. Joo, eli hienoa, että olet mukana. Me ollaan nyt sitten niin kuin aina vahvempina yhdessä tämmöisellä rintamalla haetaan lisää kokonaisuutta tänne. Ja siellä niin kuin, se, mitä tähän tarvitaan, niin on tosikin, kun ollaan pieniä, osa meistä on niin pieniä toimijoita, niin se, että Taike on mukana asiassa, niin aivan loistavaa. Ja no, Esalla ei välttämättä, onko sulla nyt jotakin vinkkiä vielä meille vai jatketaanko sitten hetken päästä sähköpostia? No ei oikeastaan, ei mulla oikeastaan mitään sen kummempaa, ihan mukava olla mukana tässä tosiaan. Ja kaiken kaikkiaan Taiken näkökulmasta ihan lyhyesti voisi sanoa, että Taikehan on siis se oma rooli, niin nyt outsider läänintaiteilijana Taikessa, niin se tietysti, se on niin kuin monisuuntainenkin, että osataan olla kentällä viemässä asioita eteenpäin, mutta toisaalta myös tuomassa tätä kenttää sinne Taikeen. Ja jos ajatellaan, että Taiken perustehtävänä on taiteilijoiden toimeentulon ja työskentelymahdollisuuksien edistäminen, niin sillä tavalla pyrkiä viemään sinne suuntaan myöskin sitä viestiä, että voin toimia tämmöisenä viestin välittäjänä niin kuin moneen suuntaan. Mutta jos en tiedä, oletteko uutta Taidetutka-verkkolehteä lukenut, mikä ilmestyi viikko sitten, ja siellä on teemana outsider-taide. Siellä on kirjoittajina muun muassa ihmiset, jotka taitaa nyt tässäkin olla paikan päällä tässä seminaarissa, että sieltä voi käydä kurkkaamassa, mitä kaikkea niin kuin tämän ison outsider-taide-tittelin alta voi löytyä. Kyllä, joo. Hyvä juttu. Mietin, että olisiko täällä vielä joitakuita, jotka haluaisi asiaan, kun tämä tuli varmaan nyt ensi kertaa julkaistaan, että tällainen ollaan tekemässä, niin jos teille nousi kysymyksiä, niin saa kyllä kysyä saman tien. Ja mukaan yhteistyöhön, sillä muullakin tavalla kuin haastateltavana, niin voi tarjoutua, että ihan mieluusti. Mutta jos ei sen enempää ole kysymyksiä, niin Helka, kauheasti kiitoksia ja ihana aloittaa tämmöinen yhteistyö ja tehdään siitä niin kuin tämmöisen, tämä on aika nopea, ei mikään niin kuin, että odotellaan ja mietitään, vaan nyt lähdetään jo oikein tekemään, että tämä on niin kuin tosi kiva, nopeasti käyntiin lähtevä asia. Sitten voitaisiin varmaan mennä asiassa eteenpäin, eli meillä on justiin se, mistä oli puhetta, niin kuin, tai Esakin sanoi tuossa, niin kuin, että no millä tavalla sitten saadaan meidän taiteilijoille töitä, ja millä tavalla taiteilijat pääsee niin kuin, tiukemmin kiinni asiaan. Meillä on vertaistaiteilijat hankkeesta mukana Janette Aho, projektisuunnittelija, ja Katriina Rosavaara. Eli he tulevat nyt kertomaan kahdestakin asiasta, jotka niin kuin, liittyy tiukasti tähän käytäntöihin, mitä asioille tehdään, kuinka niiden kanssa mennään eteenpäin, apuvälineitä, työkaluja. Ja jos vaikka Janette aloittaisit. Joo. Tervehdys kaikille. Mä olen tosissaan Janette ja toimin
siis terveystaiteilijat hankkeessa. Ja ajattelin, että ihan muutaman sanan sen voin tähän alkuun ehkä kertoa meidän hankkeesta, jos on joku, joka ei. Vähän Katriina tökki toi mun yhteys, että jos nyt näyttää pahalta, niin nappaa sinä sitten kiinni ja jatka tästä. Mutta kokeillaan. Eli vertaistaiteilijat on erityistä tukea tarvitsevien taiteilijoiden työelämäosallisuutta edistävä 3-vuotinen hanke. Ja meidän kotipaikka on tuolla Aula Helsingissä, mutta toimitaan tosissaan valtakunnallisesti ja meidän kohderyhmänä on kaikki Suomessa toimivat erityistä tukea tarvitsevat taiteilijat. Ja meidän tehtävänä on edistää erityistä tukea tarvitsevien taiteilijoiden toimintaa taidemaailmassa ja työelämässä ja kehittää työllistymis- ja ansaintamahdollisuuksia heille. Toinen kärki meidän työlle on se, että me tehdään myös vaikuttamistyötä erityistä tukea tarvitsevien taiteilijoiden aseman parantamiseksi. Ja yksin emme tietenkään tee työtä, vaan meillä on erinomaiset hankekumppanit, eli Kettuki, Karsilta, Kulttuuria kaikille -palvelu, Kehitysvammaliitto, Autismisäätiö ja Kehitysvammatuki 5-7. Lisäksi me ollaan saatu ohjausryhmään myös vahvistusta taidemaailman puolelta, eli Suomen taiteilijaseura on mukana siinä. Ja meidän hanketta tosissaan rahoittaa STEA, ja me ollaan ihan nyt hankkeen loppumetreillä, eli tämä päättyy, tieto tulee sitten joulukuussa, että miten meille käy, mutta toivotaan parasta. Mä kerron aina tätä taidealan työvalmiin. Me ollaan tehty opas taiteilijalle ja tämä tarve tavallaan on tullut tuolta kentältä. Kettuki teki vuonna 2018 tämmöisen selvityksen taiteilijoiden ja taidestudioiden toimintamahdollisuuksista ja siellä ehkä selvisi se, että taiteilijat ei kovin aktiivisesti ole osallistuneet taidemaailmaan, eli olleet hakeneet vaikka apurahoja tai taiteilijaresidenssiin. Eli ehkä syyt on varmasti siinä, että taidestudioiden resurssit ovat aika rajalliset, mutta myös taiteilijoiden osaaminen varmasti vaatii vahvistusta. Ja tarvitaankin vähän lisää selkokielistä materiaaleja esimerkiksi taidemaailmassa toimimisesta ja taiteilijan ammatista. Ja tämä opas taiteilijalle on tarkoitus nyt julkaista 2.12. Tämä vertaistaiteilijat hankkeen loppuseminaari on suunnattu siis erityistä tukea tarvitseville taiteilijoille. Ja toivottavasti siellä on sitten sankoin joukoin taidestudioista taiteilijoita seuraamassa. Tämä selkoopas on tehty osana Kettukin julkaisusarjaa. Siitä on tulossa pieni painos paperisena, joka voi toimia sitten käsikirjana taidestudioissa, mutta sitten myös sähköinen julkaisu tulee löytyy Kettukin ja vertaistaiteilijoiden nettisivuilta. Ja tähän sähköiseen julkaisuun tulee myös sit linkkejä erilaisiin lisätietoihin ja materiaaleihin. Ja oppaan sisällöstä julkaistaan myös videosarja, jossa taiteilija Maimu Brushwood omaa sukua Huolirinta vastaa taiteilijoiden kiperin kysymyksiin. Ja tähän videot tulee olemaan sit vähän tämmöisiä kepeämpiä tämän tietopaketin rinnalla. Me voidaan ehkä ihan lopuksi katsoa yksi sellainen video vielä vaikka kevennykseksi, mutta nyt voitaisiin kurkata meidän tähän oppaaseen taiteilijan, joka me saatiin meidän taittajalta Marilta nyt viimeisin versio tänä aamuna. Tämä ei siis todellakaan ole vielä valmis, mutta vähän saa ehkä makua siitä, mitä se on. Pieni hetki. No niin. Näkyykö kansikuva kaikille? Hiljaista on. Katriina. Näkyy. Näkyy. Mainiota. Yes. Tässä kansikuvassa nyt ollaan Kolin maisemissa piirtämässä piirrospäiväkirjaa. Tämä on taiteilijatapaamisesta, joka järjestettiin siis viime kesänä. Me ollaan hankkeena järjestetty taiteilijatapaamista. Näin, että
että taiteilijat taidestudioissa ei välttämättä oikein tunne muita taiteilijoita. Eli näissä on aina virkistystä ja tutustumista toisiin taiteilijoihin, myös semmoista osaamisen vahvistamista ja taiteilija-identiteetin vahvistamista, mikä tähän taiteilijatapaamisten sisältöön kuuluu. Sitten voitaisiin mennä eteenpäin. Eli sisällysluettelosta vähäsen. Tämä on nyt jaettu tämmöiseen 8 eri teemaan, mitä tässä käsitellään. Ykkösteemassa on tätä taiteilijan polkua, eli miten taiteilijaksi tullaan, minkälaisia opiskelupaikkoja on. Ja toisaalta meidän taiteilijat ehkä usein myös oppivat taiteilijaksi työskentelemällä taidestudiossa. Sitten taiteellinen työskentelyosuudessa käsitellään esimerkiksi kuvataiteen eri lajeja. Tämmöisiä sisältöjä, toisaalta materiaaleja ja välineitä. Ja turvallista työskentelyä. Kolmas kappale käsittelee sit yhteistyötä taidemaailmassa toisten taiteilijoiden kanssa, esimerkiksi taiteilijaresidenssejä, taiteilijatapaamisia, taiteilijajärjestöjä ja näin edespäin. Myös kansainvälistä yhteistyötä. Oma luku on taiteilijan näyttelytoiminnalle, eli minkälaisia näyttelypaikkoja on, miten näyttelyihin haetaan, miten toteutus ja suunnittelu tapahtuu. Ja taiteilijan toimeentulo taas käsittelee kuvataiteilijan yleisiä tapoja ansaita rahaa, eli esimerkiksi teosmyynti, apurahat, ohjaustyö, tekijänoikeuskorvaukset. Ja meidän taiteilijoiden kohdalla se tietenkin usein on etuudet, esimerkiksi eläke. Ja kuudennessa luvussa kerrotaan taas sitten esimerkiksi, miten tehdä taiteilijaesittely tai kerrotaan, mikä on portfolio. Ja seitsemäs luku, taiteilijan ansioituminen taidemaailmassa, siitä ollaan vähän lyhyesti puhuttu. Ja viimeisessä luvussa on sitten tuettu taiteilijan työ, eli taidestudiotoiminnasta ja taidealan työvalmennuksesta vähäsen ja myös tämmöisistä sopimuksista ja taiteilijoiden edunvalvonnasta. Eli sisältö on tämän tyyppinen. Eli tämä on tämmöinen käsikirja, josta voisit etsiä itseään kiinnostavia ajankohtaisia asioita. Ei ole varmaankaan tarkoitus, että tätä kerralla luetaan läpi, vaan tosissaan tarpeen mukaan. Ja tässä on myös pyritty sitten avaamaan sitä semmoista taidealan erikoissanastoa, mikä saattaa olla vähän vierasta monelle. Ja tämä on tosissaan tehty selkokielellä, mikä tarkoittaa, että sanasto ja kielen rakenne on vähän niin kuin yleiskieltä helpompaa ja ymmärrettävämpää ja myös luettavampaa. Samoin selkojulkaisussa typografia, taitolliset ratkaisut ja kuvitukset on usein niin kuin tukee tavallaan sitä ymmärrettävyyttä ja myös tekee kiinnostavammaksi lukea sitä tekstiä. Tähän on taiton tehnyt siis Mari Viilanen ja sille oli kiva, että me saatiin Mari mukaan. Hän on tehnyt selkojulkaisusta opinnäytetyönsä, niin tavallaan hänelle tuttua asiaa. Käydään tälle aika nopeasti, vähän näkee kuvia ja ja varmasti ehkä siellä ihmiset pongailevat myös omia kuvia, toivottavasti. Eli tämä on tämmöinen, mikä on tämänhetkinen tilanne. Ja nyt tosissaan taitto tehdään nyt ihan varmaan tällä viikolla. Ensi viikolla viimeistään loppuun ja sitten tämä menee vielä selkokeskukseen, että saadaan se selkomerkki. Tämä on kertaalle jo käynyt tavallaan tekstin osalta siellä saamassa palautetta. Mutta toivottavasti tämä tulee olemaan ahkerassa käytössä ja hyödyllinen kaikille toimijoille. Voitaisiin tässä loppuun vielä katsoa sitten yksi video.
minkä ehkä sitä näyttää. Joo, eli nytkö katsottaisiin video, eikö vaan? Nyt mielellään video tässä nyt lopuksi. Joo. Katsotaan, jos se löytyy täältä ihan. Eli tämä on taiteilija Timo Tähkäsen alter ego, joka tässä nyt sitten esiintyy seuraavaksi. Ja tämä on suunniteltu, että nämä videot on tavallaan aina niin kuin yhtä teemaa tai yhtä lukua käsittelee. Hei rakkaat taiteilijat! Kiitoksia Janette. Kiitos. Se on ihana, kun sitä opasta lukeekin, niin siinä tulee sellainen tunne, että tämän pitäisi kaikkien taiteilijoiden lukea ihan siis aasta ööhön, niin se on, siinä on niin hyvää tietoa. Ja selkeytetty termejä ja muuta vastaavaa suomeksi auki. Mutta sitten päästään seuraavaan, eli Katriina Rosavaara kertoo taidealan työvalmennuksesta. Ja tämä on sitten niin kuin huippujuttu myöskin. Ole hyvä, Katriina. Jes, nyt sä lupailit paljon, että huippujuttuja tulossa, mutta mehän tietysti tähän uskomme, että näinhän se on. Mutta meillä on nyt 2,5 vuotta ollut aikaa kehitellä taidealan työvalmennusta. Ensin kun me alettiin kehittämään sitä, niin me ei vielä tiedetty, mitä me kehitetään, mutta hankkeen tehtävänä oli kehittää niin kuin toimintamalli, ja meidän tapauksessa siitä nyt tuli tällainen taidealan työvalmennuksen muotoinen. Ja ehkä semmoisena taustana kerrottakoon, että voidaan ajatella, että nämä meidän hankkeessa tekemät erilaiset pilotit on ikään kuin osia tästä taidealan työvalmennuksesta. Ja me ollaan näiden erilaisten pilottien ja muiden toimenpiteiden kautta pyrkineet niin kuin rakentamaan sellainen kestävä malli, jolla niin kuin yksittäistä taiteilijaa pystyttäisiin tukemaan eteenpäin taiteilijan uralla. Ja tässä aluksi tällainen, niin kuin, sanotaanko yksinkertainen malli, mistä on kysymys. Eli kun meillä on erityistä tukea tarvitseva henkilö, joka on kiinnostunut työskentelemään taidealalla, hän toivottavasti pääsee ohjautumaan taidestudiotoiminnan piiriin, joka siis tarkoittaa tämmöistä päiväaikaista toimintaa, jota kunnat joko itse toteuttaa tai ostaa ulkopuoliselta taholta. Me tiedetään, että Suomessa tämä taidestudioverkosto ei kata koko maata, ja siihen liittyy tämä alun viittaukseni sitä, että toivottavasti tämä henkilö pääsisi tällaisen palvelun piiriin. Mutta näin ei tosiaan ole, ja toivotaan, että tämä verkosto alkaisi osittain myös niin kuin kaikkien eri toimijoiden vaikuttamistyön ja niin kuin ihan niin kuin yleisen semmoisen näkyvyydenkin lisääntymisen niin kuin seurauksena saataisiin myös se studioverkosto laajentumaan kunnolla sillä tavalla, että yhä suuremmalla osalla ihmisiä olisi mahdollisuus päästä näiden palveluiden piiriin. Tässä ajatuksessa niin kuin tämä taidealan työvalmennus on siis lisäpalvelu. Eli tämä on sen tyyppinen toiminto, joka niin kuin tarvitsee rinnalleen sen taidestudiotoiminnan, koska me tiedetään se, että erityistä tukea tarvitseva taiteilija tarvitsee tukea nimenomaan siihen taiteelliseen työskentelyyn. Ja tämä on yksi niistä 3 kohdasta, jossa tämä taidealan työvalmennus ratkaisevasti eroaa muusta työvalmennuksesta tai työhönvalmennuksesta. Muilla aloilla voidaan ajatella, että kysymys on sen tyyppisestä tilanteesta, että jos vaikka henkilö on kiinnostunut kaupan alasta, niin sitten hän menee työkokeiluun vaikka johonkin ruokakauppaan, ja sitten kun kaikki menee hyvin siinä, työvalmentaja tukee tutustumisessa ja työtehtävien opettelussa ja tukee työnantajaa siinä, että hän ymmärtää, mistä on kysymys ja näin, niin sitten siinä toivottavasti syntyy palkkatyösuhde, joka niin kun sitten tarkoittaa sitä, että tämä henkilö ei niin kuin sit enää välttämättä ainakaan joka päivä osallistu siihen päiväaikaiseen toimintaan, vaan hän siirtyy ainakin osittain työelämään. Taidemaailmassa tilanne on hyvin erilainen, ja siksi myös tämä toiminta on sisällöltään toisenlaista. Eli meidän ajatus on se, että tämä henkilö pysyy siellä päiväaikaisen toiminnan asiakkaana oman taideohjaajansa ohjattavana, ja tavoitteena on palkkiolliset keikkatyöt, ei työsuhde. Ja myöskin toinen tavoite, ammatissa kehittyminen. Ja sitten
kolmantena tärkeänä erona ja meille keskeisenä sisältönä on se, että valmennussuhde ei ole muutamia tunteja, jotka johtaa sit siihen palkkatyösuhteen syntymiseen, vaan tämä on muodoltaan pitkäkestoista. Eli työskennellään yhden taiteilijan kanssa kauan. Me ollaan mietitty niitä erilaisia toimenpiteitä, jotka sisältyy tähän työvalmennukseen. Ja tähän ne on koottu tällaisena niin kuin otsikkotason listana. Ja meillä ei tällä hetkellä ole vielä yhtään taiteilijaa, joka olisi käynyt, niin kuin ikään kuin jonka kohdalla me oltaisiin päästy kokeilemaan tätä koko prosessia. Eli että meillä olisi taiteilija, joka olisi niin kuin mennyt nämä kohdat 1-9, hänen kohdalla olisi selvitetty, että miten tämä toimisi ja että olisi se vähintään vuoden mittainen valmennussuunnitelma tehty ja näin. Et me ollaan tehty näitä kaikkia kohtia sillä tavalla, että niin kuin voidaan sanoa ehkä, että pistemäisesti. Eli ollaan yksittäisten taiteilijoiden kanssa toteutettu niin kuin kokeiluja tai pilotteja näihin liittyen. Ja se, miten me haluttaisiin tätä toimintaamme jatkaa, mihin me ollaan nyt ensi vuodelle haettu sieltä STEAlta jatkorahoitusta, on nimenomaan se, että me päästäisiin toteuttamaan vuoden mittaisena useamman taiteilijan kanssa tämä kokonaisuus. Mutta nyt käydään läpi nämä kohdat sillä tavalla, että mitä ne on ollut ne asiat, mitä me ollaan näiden kunkin kohdan kohdalla testattu. Eli kohta 1. Käydään läpi taiteilijan osaaminen, mahdollinen koulutus, kiinnostuksen kohteet ja uratoiveet. Tässä on nyt meille kaikki, sanotaanko, että ainakin monille hyvin tuttu taiteilija Juhani Rusanen, joka on ollut meillä hankkeessa mukana alusta saakka hyvin monissa eri kohdissa. Ja ollaan niin kuin tehty paljon yhteistyötä ja näissä kuvissa ehkä näkyy semmoisia tuohon äskeiseen viittaavia kohtia, että me niin kuin, että tutustutaan taiteilijaan ja saadaan selville, mikä häntä voisi kiinnostaa ja miten voisi päästä eteenpäin. Eteenpäin päästy esimerkiksi siinä kohdassa, että tuolla oikealla näkyy muotokuvakioskin taiteilijasivu, Juhani Rusasen sivu, ja ollaan päästy siihen niin kuin hänen kohdallaan esimerkiksi, että sitten on konkreettisesti tullut niitä muotokuvatilauksia. Uratoiveet voi olla sitä, että haluaisi esimerkiksi vaikka pitää näyttelyn tai haluaisi osallistua yhteisnäyttelyyn tai niin kuin oikeastaan ihan mitä vaan. Ja niin kuin, että me ollaan valmiita kuuntelemaan ja mä uskon, että parhaat tulokset syntyy nimenomaan niin, että siellä on niin kuin sen henkilön oma kiinnostuksen kohde ja toive siellä takana. Sitten toisessa stepissä luodaan taiteilijalle oma valmennussuunnitelma. Taidealan työvalmennus on luonteeltaan pitkäjänteistä ja kestäviin tuloksiin tähtäävää. Valmennussuunnitelma tehdään aina vuodeksi kerrallaan. Me jatketaan tämän Juhanin kanssa. Hänellä oli ajatus siitä, että hän haluaisi tehdä julkiseen tilan veistoksen, jossa niin kuin taiteilijan toiset kasvot on tämän veistoksen nimi. Ja sitten siihen haettiin hänelle rahoitus Taikesta, ja hänelle tuli taiteilijan mentori myöskin tässä kuvassa, Maria Patrikainen kuvanveistäjä, jonka kanssa he yhdessä toteutti tällaisen julkisen veistoksen, joka on nyt ollut esillä jo useammassakin näyttelyssä. Ja tässä niin kuin, tämä prosessi kesti kokonaisuudessaan itse asiassa yli vuoden, tämä yhden teoksen toteutus, niin kuin rahoitus, hakuinen, koska siis Juhani myös itse osallistui sen hakemuksen kirjoittamiseen ja parhaillaan osallistui myös hakemuksesta syntyneen rahoituksen raportoinnin kirjoittamiseen. Että niin kuin, tavallaan, että nämä prosessit on niin kuin lähtökohtaisesti taidealalla pitkiä, mutta että tässä on niin kuin yksi esimerkki, jossa niin kuin ollaan tehty se yli vuosi ja sitten on saatu ikään kuin näinkin niin kuin hieno lopputulos taiteilijan näkökulmasta, että hänellä oli oma ajatus, mitä hän halusi tehdä, ja sitten näin se toteutui, ja keskimmäisessä kuvassa hän esittelee teosta niin kuin päiväkotiryhmälle, jossa hän pääsi myös kertomaan sen ajatuksen siellä teoksen takana. Sitten 3, etsitään taiteilijaa kiinnostavia opiskelumahdollisuuksia. Me ollaan järjestetty vertaisohjaajakoulutusta 2 paikkakunnalla. Tässä oikealla on Helsingin valmistujaiset, että siellä on sit taiteilijat saaneet todistuksen käsiinsä ja sieltä niin kun
ne opiskelumahdollisuudet voi tietenkin olla myös muuta kuin, niin kuin hankkeen itsensä järjestämiä koulutuksia. Että esimerkiksi niin kuin mahdollisuudet niin kuin opinnollistamiseen, että voitaisiin tehdä tutkinnon osia, voisi myös olla semmoinen meille hyvin niin kuin luonteva tapa kehittää tätä vielä entisestään edelleen. Ja sitten niin kuin rohkeasti alkaa käydä sitä keskustelua myös niin kuin kaikkien alan niin kuin keskeisten oppilaitosten kanssa siitä, että minkälaisia yhteistyömahdollisuuksia voisi olla. Sitten tämä kohta 4 on hyvin tärkeä. Etsitään työtilaisuuksia jo olemassa olevalla osaamisella. Tässä on taiteilija Linnea Mettälä, työskentelee tekstaamalla, on työskennellyt niin jo hyvin, hyvin kauan. Mutta nyt sitten hankkeen tiimoilta ollaan kehitelty niitä mahdollisuuksia, että mitä tällä erityisellä osaamisella voisi tehdä. Ja nyt sitten tässä on erilaisten vaiheiden kautta löytynyt hyvinkin monta juttua, että mitä nimenomaan tällä, mitä Linnea tekee, mitä sillä voisi tehdä. Hän on toteuttanut yhteistyössä Helsingin kaupungin museon kanssa sellaisen heidän niin kuin viime joulun semmoisen kausituotesarjan, jossa oli just tämä tässä punaisella näkyvä posolli tekstikuva tai tekstaus siinä kuva-aiheena. Siitä tehtiin vaikka mitä niin kuin pellaväisiä keittiöpyyhkeitä ja julisteita ja niitä tuotteita oli tosi monta erilaista ja ne oli tosi hienosti esillä siellä heidän myymälässä ja Linnea sai siitä niin kuin erittäin niin kuin, siis kaikki samantyyppisen käyttökorvauksen kuvasta kuin kuka tahansa muu taiteilija vastaavassa tilanteessa oli saanut. Sen lisäksi hän on niin kuin edennyt myöskin tässä omassa taiteellisessa työssä sillä tavalla, että hän on tänä vuonna debytoinut myös yhteisnäyttelyssä, jossa oli mukana ihan kaikenlaisia taiteilijoita tuolla, taiteilijat Lapinlahdessa. Ja ehkä niin kuin uusin ja vähän ikävälläkin tavalla ajankohtainen teema on ollut myös nämä niin kuin kasvomaskit, joihin myös nämä Linnean tekstaukset on löytäneet tiensä, mutta näistä kaikista Linnealle on myös ollut ihan konkreettisesti euroja tilille. Ja Linnean kohdalla on vielä semmoinen erityinen asia, että Linnea ei puhu, joten niin kuin tämä kommunikaatio maailman kautta kanssa tapahtuu niin kuin monestakin näkökulmasta aika pitkälti näiden tekstausten kautta, niin siksi on tuntunut erityisen tärkeältä, että nämä alkaa nyt valloittaa maailmaa ihan tosissaan. Ja ensi kesäksi Linnea on kuratoitu mukaan sinne Helsingin juhlaviikkojen Outside Art Festivalille, että hänellä on tulossa sinne kokonainen iso teoskokonaisuus. Sitten kohta 6. Tuetaan hakemusten tekemisessä taiteilijajärjestöihin, taiteilijamatrikkeleihin ja muihin taiteilijahakuihin. Tämä on yksi tärkeä kohta siinä, että kuinka päästään sinne, missä kaikki muutkin taiteilijat on, että haetaan ihan niin kuin muutkin taiteilijat. Ja oli hienoa päästä Kettukin kanssa yhteistyössä toteuttamaan Kettukin taiteilijamatrikkeleja ja on ollut ilo seurata sitä, että miten laajasti se on huomattu ja palautettakin on kuultu, että sieltä taiteilijat on konkreettisesti saaneet niitä yhteydenottoja ja sitten miten omassa työssä on ollut myös niin kuin hyvin niin kuin, aina paljon helpompaa kertoa jostakin, kun voi laittaa linkin, että käykää katsoa, että tässä on kysymys ja tällaisista taiteilijoista nyt puhun. Mutta että sitten yksittäisen taiteilijan kohdalla, kun mietitään, niin sitten me voidaan käyttää tätä myöskin niin, että voidaan käydä vaikka katsomassa uransa alussa olevan taiteilijan kanssa tuota matrikkelia ja miettiä, että voisiko olla ajankohtaista ja voisiko olla kiinnostavaa esimerkiksi hakeutua tonne. Ja sitten taiteilijaseurojen jäsenyyksiä haetaan myös, että tuetaan siinä, että niin kun päästään siihen niin kun niihin verkostoihin mukaan, mihin taiteilija itse haluaa päästä mukaan. Ja monesti näyttelyissä voi olla myös semmoisia juurityksiä ja juurytysmaksuja, joissa tarvittaisiin niin kuin semmoista konkreettista tukea, niin siinä ollaan myös oltu mukana. Näyttelymahdollisuudet on tietysti visuaalisen alan taiteilijoille tärkeitä. Tähän kuvitukseksi laitoin meille, kun nämä nyt on nämä on tämmöisiä niin kuin hankkeissa toteutettuja, niin nyt sitten tässä on esimerkkinä tämä Vallattomien valtakunta-näyttely, joka oli yhteistyössä Kettukin ja Parafestin kanssa tuolla Joensuussa taidekeskus Ahjossa, jossa siis oli esillä niin kuin teoksia, jotka oli toteutettu niin kuin tämän ideasta teokseksi Taiken rahoituksella, jonka hanke oli taiteilijoille hakenut ja niin kuin
että päästiin niin kuin suoraan toimimaan siihen nykytaidekontekstiin, joka sit on kuitenkin se, missä me ajatellaan, että meidän taiteilijoiden pitäisi aina olla mukana siellä, missä muutkin. Ja kahdeksantena kohtana tutkitaan tarvetta lisärahoitukseen. Tuossa äsken olikin puhetta siitä ideasta teokseksi. Tässä on näkyvissä Oona Peltola ja Pinja, nyt mä unohdin Pinjan sukunimen, mutta taiteilijat, jotka on olleet myöskin siinä ideasta teokseksi, he on saaneet sitä taiken rahoitusta ja sitä kautta palkanneet itselleen taiteilijamentorit kehittämään uutta teosta eteenpäin. Ja sitten tuossa vasemmalla on villintynyt akvaariotaiteilijaresidenssin taiteilijat siellä valmistautumassa residenssin pyöritykseen. Ja nämä liittyy tuohon kohtaan mentorointi ja muu taiteilijayhteistyö, jota myöskin järjestetään ja joka nähdään tärkeänä sekä sen verkostoitumisen näkökulmasta, mutta myös sen ammatissa kehittymisen näkökulmasta. Mutta että tällaisessa vaiheessa me nyt ollaan. Tässä vaiheessa me voidaan kertoa iloisina se, että taidealan työvalmennusta tullaan toteuttamaan alatyökodissa ensi vuonna niin kuin joka tapauksessa riippumatta siitä, että tuleeko hankkeelle jatkorahoitusta. Ja sitten tässä voin aina iloisena lopettaa tähän kuvaan, koska tämä nyt on ollut yksi semmoinen hankkeen huippuhetki ja jotenkin hauska juttu kaiken kaikkiaan, eli muotokuvakioskimme kautta tilattiin taiteilija Juhani Rusaselta presidentti Tarja Halosen muotokuva, ja siitä tuli tällainen, ja se on musta hirveän hieno. Mutta nyt ehkä pidemmittä puhetta luulen, että olen alkanut käyttää tämän aikani, ja voin laittaa täältä videon päälle. En tiedä, onko kuva livenä vai ei. Mulla tää on vähän jäätynyt, mutta kiva nähdä teitä kaikkia. Ja jos on jollakin jotain kysyttävää, niin mielellämme. Mulla olisi yksi kysymys, kun ihan älyttömästi kiitos teille molemmille näistä esityksistä. Ja ihan loistavia työkaluja ja niin kuin kokonaisuus. Näin Maaseudun sivistysliiton edustajana ja valtakunnallisena ja toimijana, kun mekin ollaan ja meillä kontakteja ja toimijakuntaan eri puolille Suomeen, niin miten tämä leviää, tämä materiaali ja tämä toiminta teidän mielestä niin kuin koko Suomeen? Onko siinä haasteita tai tavoitteko te Lapissa olevia taiteilijoita tai tahoja? Miten se on? Tai Itä-Suomen reunoilla tai saaristossa? Tai... Niin. No, tässä on tietenkin varmaan myös iso kiitos Kettukille, jolla on hyvät verkostot, että helposti tavoitetaan ne ihmiset ja taidestudiot, jotka ovat jotenkin Kettukin toiminnassa mukana, mutta on varmasti niitä taiteilijoita, jotka eivät ole minkään palvelun piirissä. Et uskon, että siellä on vielä paljon, joita pitäisi tavoittaa. Ja nimenomaan se, että eihän niitä taidestudioita ole niin tiiviisti. Mm-hmm. Ja tällainen ryhmä, niin kuin meidän itse taiteilijatkin, niin ei he pysty, eikä he lähde kovin paljon matkustamaan. Ei ole varaa, eikä ole tarvetta, eikä ole niin kuin semmoista ehkä... Niin kuin, et mietin vaan sitä, että kun se taide kuuluu kaikille ja se on kaikkien oikeus päästä siihen käsiksi, niin olisiko tässä jotain semmoista yhteistä, jota meidän pitäisi edistää? Kuulostaa tosi hyvältä. Kyllä varmasti voisi olla, koska siis niin kuin meillä on just, että siis että se tilanne on siinä mielessä hyvin sama, että ei varmasti pääse meidänkään taiteilijat kovin helposti liikkumaan tai menemään niin kuin sillä tavalla, että ikään kuin se, että nyt kun kaikki on vähän tämän koronapakon edessä joutunut panostamaan tähän verkossa toimimiseen, niin sitten voi ajatella, että tästä voisi myös ottaa ilon irti siinä mielessä, että sitten yrittää tavoittaa sitä kautta. Ja me ollaan itse asiassa vähän sitä mietitty, että miten niin kuin, että jos me päästään toivottavasti jatkamaan näitä meidän hommia, niin sitten olisi se ajatus siitä, että me alettaisiin kontaktoimaan myös semmoisia paikkakuntia, missä ei ole välttämättä taidestudiota, mutta siellä voi olla samantyyppistä toimintaa. Ja sitten me ollaan nyt aika paljon päästy kertomaan tästä meidän asiasta myös sillä tavalla semmoisille toimijoille, joille tämä taidesisältöinen päiväaikainen toiminta ei ole ollenkaan tuttua. Ja siinä on syntynyt semmoinen vaikutelma, että sitä kiinnostusta saattaisi olla yllättävänkin paljon, että jos vaan niin kuin se tieto olisi saavutettavaa, ja että jos sitä tulisi, niin koska se ei välttämättä vaatisi niiltä toimijoilta mitään koviakaan investointeja tai mitään sen kummempaa uusia tiloja tai muuta, että se voisi olla vain semmoinen vähän niin kuin mindsetin muutos,
että mitä voisi tehdä. Mutta ilman muuta tosi mielellään tehdään kyllä niin kuin yhteistyötä ja keksitään, että miten tämä niin kuin, että miten tätä voisi tehdä ja niin kuin kettukin kans mukaan, koska silloin meillä, sit meillä olisi jo niin kuin kolme toimijaa, jotka voisivat näitä samoja juttuja kehittää, koska tiedän, että kettukilla on sitten taas agendalla se taidestudioverkoston laajentaminen, niin ehkä tässä voisi olla jotain semmoista, mitä me voitaisiin tosiaan tehdä porukalla. Sitten on vielä se, että maaseudulla olevat taiteilijat, niin mä olen seurannut Lapin keskustelua siellä, Malla Alatalo, joka on läänintaiteilijana siellä, niin on pitänyt näitä tämmöisiä verkostoseminaareja nyt etänä justiinsa, kerran oli siellä livenä, että siellä on niin paljon taiteilijoita, jotka odottaa ja haluaa niin kuin tehdä työtä taiteen eteen. Ja tässäkin, mitä kuulee teitä, miten paljon mielenkiintoisia kohtaamisia on ammattitaiteilijan ja erityistukea tarvitsevan taiteilijan kanssa. Niin tässäkin voisi löytyä sellaisia todella kiinnostavia kohtauspisteitä. Kyllä, koska se on just ollut se, että sitten esimerkiksi sellainen niin kuin taidemaailman näkökulmasta ihan niin kuin nykyisin jo perus niin kuin toimintatapa, että taiteilija työskentelee esimerkiksi hoitolaitosympäristössä, ei ollenkaan ole peruskauraa sitten taas sille ihmiselle, joka itse työskentelee siellä hoitolaitosympäristössä, joka ei ole taiteilija. Että sitten niin kuin se, että ollaan esimerkiksi niin kuin ehdotettu sen kaltaisia toimenpiteitä, että jos ollaan vaikka jossain just paikkakunnalla, jossa ei ole mitään taidetoimintaa, että ottakaa yhteyttä paikalliseen taiteilijaseuraan tai alueen taiteilijaseuraan ja kysykää sieltä, että ihan varmasti löytyy taiteilijoita, jotka haluaisi tulla. Mutta tätäkinhan voisi fasilitoida ja tätä voisi niinku aktivoida, että synnyttää niitä niinku yhteyksiä näiden toimijoiden välillä, koska siitä varmasti hyötyisi kaikki. Jees, hieno juttu. Meillä täällä paikalla on tämä kopin ottaja, eli Sirpa Taulu. Kuullaan vähän kohta vähän lisää Sirpasta, hän kertoo itsestänsä. Mutta nyt pidetään siis minuutin mittainen tauko, koska siellä ne, jotka nyt on Facebookia seuraamassa, niin ne on ollut näin, koska se on se väärin se video siellä. Mahtavaa. Eli ihan minuutti, kaksi, ja jatketaan melkein saman tien. Tässä tulee aika mahtavia palkittuja julkistuksia nyt. Ihan just a moment.